2025 on ohi. Tuntuu ouvolta sanoa, että 25 esimerkiksi, koska siis nythän on vasta 2016, niin kuin mä muistelisin, että se on, mutta ei se ole. Eli nyt alkaa kilpa-autojen ruuaus. Jonkun verranhan tässä ollaan samaan aikaan ruuattu, eli ollaan just tehty semmosia, eli moottorit on molemmista autoista pois. Juha, mitä kaikkia ollaan tehty? Ei, moottorit on molemmista laitettu huoltoon ja kuituja on tilattu lisää. Joo, niin kuituja on meillä nyt uusia. Toisessa autossa on kuitu paikalla ja meillä on vielä vähän lisää, mutta onneksi meillä on semmoinen tilanne, että meillä on aika hyvin eheät kuijut. Toiseen autoon vanhoja kuituja ja sitten tähän Eurooppa-autoon niin ajateltiin laittaa uudet kuijut paikalle. Ja mehän ruvettiin keuliin tällä, että me halutaan tämmöiset oikein löysät, hienot, mahtavat kuijut, että säästetään sitä painoa. No, jossakin se raja menee ja tässä on se, että ei ole mitään järkiä olla tämmöisiä. Eli kyllä se on tuo liian paljon, kun se joustaa, niin siinä tulee ongelmia. Eli tässä just tämä näin, meillähän näkyy, täällä on esimerkiksi Inveco näkyy tässä ja Inveco näkyy tuossa. Niin alun pitää, silloin kun tää on ollut, kato, kun tää oli vielä ihan ryhissä, niin tässähän oli tämä suoja ihan normaalisti. Eli se meni tässä kohtaa suurin piirtein, niin se on näkynyt hienosti. Mutta Riikassakin, kun ajetaan lujaa ja muissa, niin se painuu tuonne, niin sehän kulutti meitä koko kyljen pois. Totta kai me haluttiin sitä laittaa tähän uusi tarra, muuten Inveco ei olisi tyytyväinen, kun ne on ostanut paikan meidän autokylkeen. Suurimmat vauriot on tullut melkein niin siitä pelkästään näihin kylkiin, että ne on ollut niin lötröt, että ne on painunut sinne. Että siitä ei saatu sitä hyötyä, että ne pysyisi eheänä, jos niihin törmää. Kyllä ne meni rikki itsestään tavallaan. Tosiaan, mitä ruvetaan tekemään, niin tätähän autoa ei ole vielä pesty edes sillä, tai on vähän virautettu, mutta ei ole kunnolla pesty. Niin otetaan kaikki kuijut pois tästä autosta. Sen jälkeen ne ruvetaan sovittaa tähän uudet kuijut paikalle. Me saadaan ne kaikki kuijut paikalle, niin me saadaan sitten osa niistä kuijusta maalauksia. Eli tässähän niin kuin näkyy, niin tää on täys teipattu, ovi on täysin teipattu. Meillä on ainoat, mitä ei ole täysin teipattu, niin on lokaari, konepelti ja etupuskuri. Kyllä. Eli muuten kaikki on täysin teipattuja, niin ne on ainoat osat, mitä nyt niin sillai katsotaan varmasti, että ne on kaikki kunnossa, otetaan ne pois ja soitetaan Pasille, että viittikö nykäistä värin pintaa. Siellä oli Kaukonenkin oli maalauttanut viime viikonloppuna auto. Mäpä tiedä, minkä värinen sitten tuli. Muut ei varmaan edes tiedä. Tiedetäänkö Juhakaan? En tiedä. Sitten tulee... Noniin, nyt tietää Juhakin. Mutta joo, ei kai siinä. Ruvetaan purkaa ja katsotaan, miten hommat lähtee liikenteeseen. No niin, nyt sitten pääsee ottaa näitä pois. Onneksi tämä on tehty kuitenkin sillä aika simppeliksi purettavaksi tämä laite. Sitä ei enää tarvitse. Siinä ei ole mitään. Hyvä. Mites tää täältä lähti? Ruvetaanpa vähän kahtoa. Mistä kaikki tää on pantu kiinni? Täällähän on, kato, nippusia jos toinenkin laitettu jossakin välissä. Tämäkin puskuri, niin se aika lailla taitaa olla hylkytavara. On vähän hilkulla kinttaalla, että onko se rikki vai ei se rikki. Mutta kyllä se taisi olla. On se kuule kauan aikana, kun nämä ensin tässä ykkönen hierotaan viimeisen päälle paikalle he systeemit ja laitetaan, niin kyllä se näyttää vaan, että sitten siinä 6 kisaa myöhemmin, niin ei ole aivan kaikki ravot niin viimeisen päälle kohdalla. Tokko on nättikö. Winger Motors on tehnyt meille nämä sähköt, niin muuta kun ottaa tämmösiä pistokkeita irti täältä. Oli jarruvalo ja sitten oli peruutuskamera. On muuten hieno kapistus. Varsinkin ainakin niin omasta mielestään, kun jonkun verran siirtelen tätä laitetta ja ajelen lainappiin ja varikolle sieltä sun muuta, niin on jotenkin turvallisemman tuntoinen peruutella, kun näkee näytöstä, mitä siellä takana tapahtuu. Et sattunut näkemään mun sivulla. Törmäysrauvakin näköjään. Ehkä näistä voi varaosat tehdä, kun oikaisee ne, mutta saadaan tehdä uudet tuollaisetkin. Kyllä siellä vähän valinua on täällä kyyvissä. Sitä ihan jonkun verran on nimittäin täällä.
Ovet oli sen verran hyvät, että ne menee, molemmat autot menee samoilla ovilla. Melko varmasti. Siinä on kumijälkiä, mutta siinähän on teippi päällä, niin vetää teippi pois ja pannaan uusi teippi päälle. On tää uskomattomaa. Siis tää ei paina niinkö mitään tämä. Mutta ei se kyllä mitään kestäkään. Nyt mä voisin siihen mallata pikkusen noita toisia osia ja sitten katsoa, että siirrynkö mä kumman auton kimppuun ensin. Tää vaatii kyllä todella syvällisen pesun tämä vehje. Saa purkaa kaikki pois tuolta ja ottaa pesuun se. Nuinerpia kuijut menee tähän auton paikalle. Eli siis tämähän on Suomi-auto. Ja nämä on Suomi-auton alkuperäiset kuijut. Nämä on sen verran käyttökelpoiset, että tosiaan laitetaan ne tähän. Noita uusia kuitujahan tässä oli jo päällä. Jonkun verran ne mä vaan nostin tuohon Eurooppa-auton päälle nyt, kun siihen tehdään nyt sitten niin tosiaan nuo kaikki uudet ja käytetään tähän nyt niin paljon, kun meillä on näitä käyttökelpoisia kuituja. Puskurit tähän tulee uudet. Tää takaluukku varmaan tuosta. Sen laitan uuden. No katsotaan, minkä verran niitä pitää käyttää. Nämä on hyvä, kun nämä on kuitenkin tähän autoon sovitettu. Tai siis ollut tässä jo 2 kautta paikallaan, niin ei tarvi isommin rälläköihin. Tuossa on Mikan projekti. Se näyttää ehkä jopa siltä, että sillä on kaivo sulanut täällä. Ei, se on ollut 2 viikkoa varmaan tukossa. Se jäätyi, niin se lähti Kanarialle. Sen jälkeen se on sitä sitten yrittänyt sulattaa, kun se normaalisti sillä, että jos jäätyy, sitten se annat sen viikon olla jäässä, niin mitä sille tapahtuu? No se jäätyy lisää. Se oli varmaan siinä vaiheessa jo niin, että tuolta näkyy jääpuikko tuolta kaivosta. Mutta joo, se aina tulee tähän ja sitten se menee tuon höyrypesurin päälle, kun se on virittänyt tämä letku, mikä menee tuonne viemäriin ja sinne se työntää kuumaa vettä ja sulattaa sitä tunnin välein. En tiedä, käykö se täällä 3 aikaa yölläkin sitä välillä vähän huristelemassa. Mutta on tosiaan ihan mukava välillä käydä värkkään tätä autoakin, ettei aina tehdä sitä motorhomea. Ja me tarvitaan kilpa-autotkin silloin, kun me tarvitaan motorhome, niin nämäkin pitää tehdä. Ei voi rakentaa vaan kuljetuskalustoa valmiiksi ja olla lähdössä Eurooppaan tämmöisillä, missä ei ole moottori eikä ole kuituja. Niin tosiaan, jos joku miettii, että miksi sovitetaan valmiiksi sovitettuja kuituja tähän, niin että saadaan rakennettua se kokonaisuus, koska tähän tulee eri puskuri, eri takapuskuri, eri takaluukku, niin niitä ei voi tavallaan tyhjän päälle sovittaa, vaan ne pitää sovittaa tähän kokonaisuuteen. Ja helpoin on aloittaa semmoisilla osilla, mitkä siihen sopii, ja sitten sovittaa ne loput siihen sen jälkeen. Sehän on aina nämä kuituosat kuitenkin semmosia, että niissä on vähän työstövaroja saattaa olla ja reikien poraamista ja kaikkia, että joutuu vähän hieroon, jos meinaa saada viksun näköisen niistä. Siinä on viime kauden kumea ja tällä ajettiin viimeinen kisa tosiaan Nivalassa ja silloin se moottorikin possahti, mutta siellä on vähän kumia. On kevlari. Eikö sulla on nyt vähän turhan viinit kamppeet päällä? Ne on tämmöisiä tarkoituksia. Ikkunat pitää tehdä uusi. Meillähän on täällä tämmöisiä. Safety check, round 6, Ferropolis, Germany. Ai että kato, täällä on laitettu päälle. Aikaisemmilta vuosilta niin tuolla on tuommosia. Pitää vähän säästellä noita jossakin vaiheessa sitten. Taas on yksi suoja irti. Tämähän me noille keksitään noille vanhoille suojille. Pitäisköhän meidän voitaisiin vaikka pilikkua tuommosia. Putsata ne, pilikkua. Sitten tehdä vaikka semmonen, että jos siellä on joku, joka haluaa vaikka verkkokaupasta tilaa, niin palaa kevlaria, niin laitetaan mukaan nimmarilla. Sehän voisi olla semmonen ihan hauska niin tai ainakin itse tykkäisi siitä. Niin on siisti, kun olisi tuommoinen kevlarin palanen, niin voi sanoa, että tämä palanen on nähnyt sitten koko 25 kauden kaikki Mastersi-kisat. Mut siinä se on. Tässähän on muuten semmonen homma, että meillä on PC Racingin tolopak keulassa ja perässä ja molemmissa autoissa, niin niihin on tarkoitus tehdä pikku muutoksia tässä. Merkki pysyy tietenkin sama, PC Racing, mutta laitetaan erilaiset. Katsotaanko ne saapuu meille, että minkälaiset ne on.
Suomi-autoon, niin tässä on tosiaan nämä meidän vanhat osat, mitkä on ollut. Ne on nyt fiksattu taas kuntoon, niin niitä pystyy käyttämään. Ja täällä onkin sitten Eurooppa-autossa paikallaan nyt jo näitä, mitkä on tässä autossa ollut. On se melko paskanen tämä auto. Ja ruosteesa. Siellä ei ole ollut pohjamaalia näköjään meillä, niin on mennyt vähän heikoksi. Mut joo, kylläpä näet tästä. Pitää vielä samalla niin käydä hakemaan vähän tuolta, mulla on muutama peräkontin luukkukin löytyy, niin ne pitää tosiaan niin viedä nuot säilöön ja haetaan muut osat mitä on niin kanssa tänne, niin jos me saatais tähän sovitettua osat paikalle. Autodokki. No nythän on semmonen tilanne, että Hennan Pemarissa on jakoketju siinä mallissa, että se pitää vaihtaa, niin tässä tulee teille taas sitten semmonen pieni hyvä juttu, eli 105 pinnaa lisäalennusta, vaikka sillä on kaikkia muitakin alennuksia valmiiksi, niin Autodokilta koodilla Motorsport, mutta Autodokhan on siitä hyvä, eli jos lataatte sen appin, niin sieltä löytyy kaikki, niin esimerkiksi mulla on suoraan täällä rekisteritunnus laitettu ja mulla on laitettu mun oma auto, Henna-auto, kaikki mahdolliset autot tänne, niin mun on helppo ehtiä niitä sitten sieltä. Ja tässä on esimerkiksi mikä on Ridexin jakoketjusarja, niin isossa tarjouksessa jo lähtiesä, mutta siitä saa vielä sen 5 pinnaa sitten sillä motorsporttikoodilla. Hyviä juttuja Autodokissa on vielä myös sitten se, että se on helppoa peruuttaa, eli jos sulla tulee vaikka väärä osa tai sitten, että sä et tarvikkaa sitä, niin sitten ei tarvi mitään muuta, kun se palautus on helppo, kun painaa vaan niiltä sieltä, että haluan palauttaa osa, mitkä osat on, tulostaa lapun ja lähettää sinne, niin se on helppoa. Ja sitten löytyy myös vähän harvinaisempiakin osia, eli niin kuin tässäkin on tämmönen, missä tulee kaikki nämä ketjut, hammasrattaat ynnä muut mukana, niin niitä löytyy sitten sieltä. Ja sitten onhan niillä se hieno YouTube-kanava, minkä kautta löytyy myös sitten niitä korjausohjeita. Mut ei mitään, nyt mä tilaan täältä osia, eli tulee jakoketjusarjaa ynnä muuta, että me saadaan remontti tehtyä, niin katsotaan milloin ne saapuu meille. Siinä ehkä kissaa sanoa, kun mulle tuli MG-verhoilulta viesti, että meille ois täällä tarjolla penkkiä. Ne on nyt valmiit. Eikä näytä hienolta? Ei ne tuossa näytä sillä lailla, kun ei ne ole vielä paikallaan, kun sitten ei saa selvää, että minkälaiset ne on, mutta ihan viimeisen päällä on erittäin tyytyväinen. Kiitokset MG-verhoilulle taas hyvästä työstä. On tehnyt pussisisusta ja tähän motorhomeen ja olen korjattu rekkiliipurin penkkiä ja kaikkea siellä. Osaa hyvin. Katsotaan mitä ne näyttää paikalla. Ai että miten ikävä olikin tätä hommaa. Koko modulilla ollaan. Hiekkapuhallus alkaa. Mä en meinaa nähdä mitään. Siinä on meidän tasanteen levyt ja hiekka puhalletaan ne nytte, niin niihin tarttuu maali hyvin ja se pysyykin sitten, niin tää päällypuoli tässä ennen kuin laitetaan, niin kohta puhalletaan. Katsotaan minkä näköinen tulee. No ne oli nopeasti puhallettu ja kärrysä kyys. Nyt niin lähdetään kärrytyömaalle. Tuli tuossa muuten mieleen, niin tää on yllättävän makia tämmönen nosturi, mikä nostaa 2000 kiloa niin ihan puhtaasti niin ilman mitään vänkäyksiä, että tää on niin ihan tarkoitettu tähän. Ja Meillähän joillakin on semmosia tavallaan hissin tapaisia. Jotka vielä on ihmisiä yleensä, ei tavara. Niin. että tähän niin esimerkiksi nyt. Tällähän voi vielä autonkin. Niin, nostaa kyllä. Niin vaikka 2 kerrokseen. Et siinä on semmonen ja niin. Mutta ei se mitään, se on hyvä, että tulee kuitenkin joku aika laittaa 20 000 wattia ja sitten kaiutinvehkeitäkin, niin katsotaan sitten, että miten ne kuuluu. Mutta joo, meillähän on tää nostin tosiaan tässä, niin tämähän toimii siis sillä lailla, että missä oot vaan, niin painat nappia, niin jos on akkua, niin. onko meillä akku tyhjä? Kyllä kuulostaa nyt siltä. Kyllä siellä on finito. Kävikö omahan polovehen nyt? Eikö pääsi kehään? Nyt joudutaan vähän, laitetaanpa vähän meille lisää virtaa. Ei ole kertaakaan lajattu niitä akkuja, niin sillä voi olla vähän jännitteet matalalla. Niin ennen kuin ruvetaan keuliin lisää, niin laitetaan vähän virtaa. Jonne tekee edittiä, niin. Joo, tätä ei tapahtunut oikeesti. Mulla on silmällä. Niin sulla on silmällä sitten. Ilma oikein päähän. Noin se meni paikalle ja vielä vähän se on sillä, että kun täällä laijassa on niin väliä ja täällä on ihan kiinni, että se on kuitenkin paikallaan, mutta
jos nyt sitten niinkö vähän otetaan tuosta vielä rälläkällä, niin tulee viimeisen päähän. Miten sekö niin vähän aikaa käy pois, niin täällä tulee lattia meille. Mitä tää sä nyt laitat sinne ja miksi sä tuot sen ämpäri? En mä. No niin, mitä värkkiä Perttuli tämä on? Tämä oli jotenkin hienoa lattiatasoitetta. Eikö tämä ollut semmoista? Tästä tulee meidän melkein viimeinen pinta. Tai siis niinkö sä ensin laitat tosiaan se saneerauslasti ja sillä teit kaatua sinne toiseen päähän. Kyllä. Ja sitten, ymmärsinkö mä oikein, niin nyt sä niinkö täytit sitten tämän puolen sillä ja sitten myös tuolle toiselle puolelle teit semmoisen hienotasoituksen. Niin, kyllä. Ja nyt se valluu tuosta sitten tuonne kärrynkylkiä pitkin tuonne maahan vai? Kaivo täynnä ja... Kaikki normijutut. No niin. Kato, siihen tulee vähän elävyyttä tuohon pintaan, kun se jättää tuolla lailla. Se on siistin näköinen. Vaan lakka päälle ja se on siinä. Saako siihen jätettyä, että siihen jää tuommoista juttuja? Ei sillä tarvitse tehdä. No varmaan joku sanoo, että se pitäisi vasta, mutta ei nyt. Ei missään nimessä, kyllä me jätetään tuommoinen. Korjataan sitten, jos se tulee ihan kamainen näköinen. Hyvältä se näyttää. Kyllä siellä suihkussa käy. Käy. Tehdään sitten pintaremontti. No niin, mitä sä teet? Mä teen tätä meidän hienoa lattia. Mä laitan siihen tämmöstä uretairilakkaa tähän. Paskat se mitä uretaanilakkaa, kun se on uistinlakka. Kato nyt, sillä tehdään uistin. Kirkas uretaanilakka. No näet toiselta puolelta. Vaappujen. Niin jo, kato nyt, uistinlakkaa. Niin jo. On se silti uretaani. Jos ei tällä tuu kalaa, niin ei millään. Sittenhän tulee tyylikäs. Nyt mä haistan tuon. Mulla oli kato semmonen tilanne, että eihän mä mennyt haistaa mitään, kun mulla on ollut täällä paistaminen menossa. Ja mitä mä oon paistanut täällä? No levyjä kiinni. Täällä on kuule hyvällä mallilla. Täällä on menty niin palaa kerrallaan aina eteenpäin. Ja Viljami on täällä tärkeämpi homma. Mutta tuossa joutuu olla välistä kyllä ehkä höpötillä, että se rupeaa sauma polttaa persuuksiin, niin Se on semmonen mukava leikki, että voi aina olla tällä ja katsoa, että mihin tulee seuraava. Kyllä. Perttuli, meepä kaveriksi sinne. Kiiveri laittoi mulle viesti, että oot joutunut kipinä vahtiin. Mä painavin pääsi tähän. Me tästä keskeltä meni kyllä heitä. Se on kyllä aika niinkö, sanotaanko, että aika luotisuora. Tätä kato huomaa. On hyvän näköinen. Siinä on jotakin. Mäpä laitan kempin taas. Mehän luotetaan vain ja ainoastaan parhaaseen. Laitetaan palaa kemppi. Se olisi lattia imuroitu ja seuraavana päästään nostaan kuule meille tänne sohvaryhmät, niin katsotaan miten ne nyt passaa ja miltä ne näyttää. Vähän rupeaa jännittää. Aika kiva. Kiva, kun tulee viimeistään oikeaa pintaa, niin tää rupeaa olemaan meillä keittiö-oleskelutila kohta redik. Saadaan ne tänne. Joudutaan tosiaan ikkunasta nostaa ne, että katsotaan miten käy. Nehän tuli sisälle. Vähän piti punnata, mutta kyllä on siistit. Heti niinku sihtettiin. Tää oli näin suunniteltu. Joo. No ei, laitetaan nyt nämä. Ne oli vähän tiukan näpit. Joudutaan vähän näitä siirtää eri kohtaan. Kuka nyt laittaa? Otetaanpa porakone ja siirretään heti. Kumipuolien takapuu. Tää menee seinään tää. Tää ei tuu eikö? Oh. Mikä tää? Miksi se tulee niinku tuonne keskelle? Se on Ekokki sama firma, joka teki mulle ja Vainiolle ne venneen sivuun. Oh, ja sama joka teki pussi. Niin nämä pussin teki. Joo, eli Mikä se firma on? MG-verhoilu. Aivan. Ylivieska. Kun pari on siirretty. Tuota. Se on vähän enemmän. Paljon. Sentti. Niin paljon? Mä olisin Joo. 5 minuuttia. Juha Tuppa saa nyt vielä vänkää. Ite ollaan tehty tämä, niin nyt ei kyllä pysty. Se on, kato, joo, nää on, kato, niin täällä kato tuo tiukka noin päin tuo. Se varmaan... Eihän se ollut koko uskomppuuta. Siellä olisi ensimmäinen lakkakerros vejetty nyt ja mä tykkään tuo vähäsen se sitten niinkö, nyt se on vielä niinkö tuommoinen märän näköinen, mutta sitten kun se vähän kuivaa, niin se vähän vaalenee, mutta se on tuommoinen betonipinta sitten vaan siinä ja se on kiiltävä, niin vesi liukuu hyvin sitten sieltä pois. Tämähän tosiaan, jos nyt miettii, että me ollaan suihkussa, niin siinä on
meillä tulee ovi tähän, lasiovi, että se ei pidä tulla, se vesi ei tule tälle puolelle. Niin toivottavasti pelaa hyvin. Ainakin siinä on nyt kaatua on kuitenkin sitten hyvin, että pitäisi mennä vesi pois. Ja täällä loossit on siinä ja ne on kyllä hyvän näköiset. On kyllä erittäin tyytyväinen niistä. Tänne vieläkö? Meillä tuli tänne tuommoinen säilytystila, eli saa täältä keittiön puolelta, niin tuonne pitää laittaa sitten levyt, että ei näy nuo puut tuolta, niin on hienon näköinen sitten sekin vielä siinä. Mutta kyllä vaikuttaa kivalta. Ja samalla niin mä sain tuon takatilan paistettua tuolta kasaan, niin semmonen siinä nyt on sitten. Se on joka puolelta vejetty tuommoisella lyhkäisillä saumoilla kiinni. Niin kyllä tulee hyvää ja ei muuta kuin seuraavaan hommaan. Kyllä se etenee. Nyt tulee viimeisiä juttuja, niin sisältä alkaa lain kohta valmis.